Suomalainen hyvinvointivaltio on kansainvälisesti ihailtu menestystarina. Alhainen syntyvyys, väestön vanheneminen ja näihin liittyvät julkisen talouden rajoitteet ovat kuitenkin johtamassa siihen, että hyvinvointivaltiomallimme ei ole enää sosiaalisesti ja taloudellisesti kestävällä pohjalla. Huono-osaisuus kasautuu edelleen samoihin perheisiin ja samoille asuinalueille, eikä hyvinvointivaltio tarjoa riittävästi keinoja ongelmien ratkaisemiseksi. Me Turun yliopistossa kehitämme kohdistettuja tukitoimia huono-osaisuuden kierteen katkaisemiseen. Rakennetaan yhdessä kestävämpi ja tasa-arvoisempi hyvinvointivaltio.